Jos meillä aikana olisi Lahden urheilutalon P-hallissa ollut futsalpallo eikä normaali jalkapallo, ai sentään minkälaista meillä olisi ollutkaan. The sun came up 7 hours ago, and they're just getting... Tämä on nyt kuudes kerta, kun turnaus järjestetään, ja Palloliiton aloitteesta harrastajoukkueille suunnattu futsal SM-turnaus. Ja alusta alkaen Uudenmaan piiri on ollut tässä järjestelyssä mukana. Tänä vuonna on 105 joukkuetta, joista 66 on miesten sarjoissa, 39 naisten sarjoissa. Ja sanotaan, että kyllä me aika äärirajoilla ollaan, että aamusta iltaan vedetään. Ja joskus mä oon laskenut, että se maksimi, mitä voisi ottaa, on 120. Että hyvin lähellä ollaan sitä. Ja tietysti kun joukkueen määrä on näin iso, niin se on aika vaativa sitten otteluohjelmien suhteen niin, että saadaan kaikki tyytyväiseksi. Kultaahan tänne tullaan aina metsästämään, niin kuin, että kyllä se tavoite on. Kilpailemaan tänne tullaan, ja, mutta hauskaa pitämään. Ja ei tämä kumminkaan niin tosinen homma. Sarja on päättynyt jo. Tämä on niin tämmöinen kauden lopetusturnaus. Niin kuin, vähän päättäjäiset meidän kaudelle on tämä turnaus. Niin kuin, että Pukkarissa sanotaan, että hauskaa lähdetään pitämään. Niin kuin, että futsal on pohja, perusta kaikille muulle jalkapallotoiminnalle. Mä juttelen Lahdessa Lusianon kanssa tai herra Klusakovin kanssa Venäjältä. Niin me olemme ensin pelanneet futsalia ja sen jälkeen me ollaan siirrytty vasta jalkapallon pariin. Seurat italialaisia tai espanjalaisia, portugalilaisia pelaajia. Niillä on ensin ollut futsalia. Kuinka paljon tänä päivänä siellä on ulkokenttiä? Niin kuin käsipallokenttiä, missä pelataan. Siitä lähtee. Se on pohja, perusta. Taito on kaiken A ja O, mistä lähdetään liikkeelle. Ja futsalissa voi tehdä sen. Kyllä mä haluaisin, että täällä olisi jatkoa. Tai sitten tää on tullut jäädäkseen tää. Mutta se, että muuallakin Suomessa tajuttaisi tämmöinen näin mahtava tapahtuma, tuskin saada järjestymään. Mutta se, että kun meillä on halleja ja muuta, että just junioreista lähtien tytöt, pojat matkaan ja sitten on tämä harrastehomma ihan oma lukunsa. Se on, en mä voi sanoa muuta kuin, että se on tullut jäädäkseen. Hyvä meininki ja kiva, että on paljon pelejä. Mun mielestä ihan jees. Ei, siis hyvät olosuhteet, ei ole mitään valittamista. Onhan siis se sama pallo. Pitää olla nopea, liikuttaa palloa. On se eri peli, mutta on siinä pallotatsi. Kyllä mun mielestä, koska emme kauheasti treenata, niin saadaan vähän tatsia ennen kauden alkuun. Se on mulle suuri kunnia saada olla mukana tämmöinen. Eihän tämmöistä ole missään muualla. Tämmöistä tapahtumaa ei. Ajattele, Ulla Kaasina hoitaa täällä yksinään. Hyvin organisoitu kaikki. 105 joukkuetta ja ihan mahtavaa. Hyvä tunnelma. Jos meillä aikana olisi Lahden urheilutalon P-hallissa ollut futsalpallo eikä normaali jalkapallo, ai sentään minkälaista meillä olisi ollutkaan. Ja tosiaan niin se vaan on näin, että siinä tuo, just niin kuin mä sanoin, pallon hallinta ahtaassa paikassa, näkeminen, pää pystyssä, katsominen, seuraaminen, liikehtely, toisen auttaminen, se on vaan hauska. Naurattaa ihan, kun katsoo, mitä mä oon nähnyt näitä ulkolaisten pelaajien tekevän, niin ei siinä voi kuin nauraa. Se on niin kivaa.